Vaakushermoa, eli meidän stressihermoa, voidaan rauhoittaa myös korva-akupunktion kautta. Eli voit itse hoitaa vaakushermoa korvan kautta niin, että vaakushermon yksi haara tulee tänne näin. Eli tässä on nyt akupisteessä akupunktioneula. Eli täällä on, tuossa on korvaaukko ja siitä vähän tänne keskemmälle on vaakushermon akupunktiopiste. Näin. Eli toisin sanoen se tapahtuu niin, että laitat etusormen tähän vaakushermon pisteen päälle ja peukalon tänne taakse. Ja pyörittele tässä. Näin. Eli käytännössä tapahtuu näin. Laita etusormet siihen akupunktiopisteeseen ja peukalo tänne taakse. Ja sitten vedät vähän alaspäin, pyörittelet, kunnes tulee syvä sisäänhengitys. Se kestää ehkä noin minuutin. Hyvä.